Hänen täyteydestään me kaikki olemme saaneet armoa armon lisäksi. Lain välitti Mooses. Armon ja totuuden toi Jeesus Kristus. Tuon jännä kohta armoa armon lisäksi tai armoa armon sijaan. Jumala teki suuren armoteon siinä, että hän valitsi itselleen kansan, jolle hän ilmoitti itsensä. Hän antoi Moosekselle lain, hän antoi tälle kansalle lupaukset Jeesuksesta, hän antoi tälle kansalle Jumalan palveluspaikan, ilmestysmajan, hän antoi uhrit, hän antoi profeetat, paljon sellaista hyvää, mitä hän antoi sille yhdelle kansalle. Ja toki sitten on kaikki se hyvä, mitä Jumala antoi Ihan luojan antoi elämän, antoi ravinnon, ystävät, terveyden, vaatteet, mitä kaikkea muutakin tämmöiseen ajalliseen elämään kuuluu. Ja se kaikki on hyvää, se kaikki on sellaista, mitä tuo kansa ei ansainnut, se on armoa. Ja kuitenkin meille sanotaan, että tuli jotain lisää, Jeesus Kristus, joka toi armon ja totuuden. Eli kaikki se, mikä oli hyvää, niin ei ollut vielä sitä erityisen hyvää. Tai se oli hyvää, mutta oli luvassa jotain parempaa. Se oli suurta, mutta oli tulossa vielä jotain paljon suurempaa. Ja se traagisuus ehkä on siinä, että tuo kansa sitten, kun tämä Jeesus Kristus tuli maailmaan, ei ottanut vastaan tuota erityisen hyvää, minkä Jumala antoi. Se voi kuulostaa siltä, että onpas hassu kansa, miten se ei voi tajuta sitä, että kun saa jotain hyvää ja tuli jotain vielä parempaa, miksei se ota sitä vastaan, mutta se on ehkä jotenkin yleisinhimillistä kuitenkin. Yksi kristitty ajattelija, C.S. Lewis, on sanonut jotenkin tällä tavalla, meidän herramme näyttää pitävän halujamme ei liian vahvoina, vaan liian heikkoina. Olemme puolisydämisiä olentoja, jotka huijaavat itseään juomalla ja seksillä ja kunnianhimolla, kun meille tarjotaan ääretöntä iloa. Olemme kuin tietämätön lapsi, joka haluaa tehdä mutakakkuja slummissa siksi, ettei hän kykene kuvittelemaan, mitä tarjous merenranta lomasta tarkoittaa? Meidät saa tyytyväisiksi aivan liian helposti. Meidät saa tyytyväisiksi aivan liian helposti. Me, me etsimme mukavuutta, me haemme autoa tai terveyttä tai perhettä. Ja unohdamme sen, että me emme ole ajallisia olentoja ensisijaisesti, me olemme luotu, meidät on luotu iankaikkisuutta varten. Niin hyvä, kuin tämä maailma pystyy meille antamaankin, niin se on vain varjo tai joku häilyvä kuva, jotain ohimenevää verrattuna siihen, mitä Jeesuksessa Kristuksessa on. Ja se on ehkä sellainen haaste tässä meidän ajassamme, että meidät jotenkin opetetaan unohtamaan tai nukahtamaan tämmöiseen ruususeen uneen ja ajattelemaan, että, että elämä on vain tämä maailma, tämä todellisuus, tämä näkyvä todellisuus ja se on kaikki, mitä meillä on. Ja nyt tuokin, mitä Johannes tuossa sanoo Mooseksesta, joka antoi lain, ja Jeesuksesta Kristuksesta, joka antaa armon ja totuuden, herättelee meitä tuosta unesta näkemään että on paljon suurempaa ja paljon enemmän ja paljon tärkeämpää. Meidän ei pidä tyytyä liian vähän, meidän ei pidä päästää itseämme itseämme liian helpolla, vaan tavoitella sitä, mikä on täydellisen hyvää, sitä, mikä on iankaikkista, sellaista mitä ei kärsimys tai kuolema pysty hävittämään. Tässä maailmassa paljon katoaa, oikeastaan kaikki katoaa, mutta yksi jää ja se on Jeesus. Vesaa Kansanlähetysopistolta, moi! Olisi kiva nähdä sut opistolla. Meidän pitkistä opintolinjoista ja arkiperioodista saat lisätietoa tuosta osoitteesta. Tsekkaa myös viikonlopputapahtumat meidän tapahtumakalenterista. Jos tykkäsit tästä ohjelmasta, niin peukuta sitä. Tilaa kanava tuosta. Ja paina kellokuvakkeesta ilmoitukset päälle. Tuosta. Ja tuosta voit katsoa meidän muita ohjelmia. Kiitos ajastasi. Nähdään kanavalla.